Moi moi, welcome back to the channel. So guys, they're going to be reacting on Speedy's show, and this is titled The House Hunting or House Hunting, right? This was a recommendation by a subscriber, but it's a bit lengthy and I love it because I love lengthy comedies. So let's check this out. And his kid. God. God, pitäis. Kummituksen ilmesty. Aiet mua pelottaa. Voi hyvänä aiet mua pelottaa. Kello 24 se tulee. Se kummitus. Voi hyvä sylviet mua. Pelot. Anta olla. Ei mua varsinaisesti jalotakaan. Pelottaa vaan kauheasti. He's literally scared. Siellä se nyt on! Kauheita kun pelottaa! Se tuli kello 20. Jopa aikaisemminkin. Mitä mä sanoin? Ei, täällä sitä nyt sitten ollaan. Niin, siinä sitä nyt sitten ollaan. Niin just, tässä sitä nyt sitten ollaan. Niin aivan, siinä sitä nyt sitten ollaan. Oi kauheeta, mua pelottaa, anteeksi vaan, mun täytyy tunnustaa. Mä pelkään kummituksia ihan kamala. No kukapa nyt ei kummituksia pelkäisi. Mitä? Pelkäättekö te itsekin? Kyllä. No ilman kos kummitukset aina esiintyy yksitellen. Ne pelkää siis itsekin toisiaan. Aivan. Mutta kuulkaa, kun te olette nyt vastikään ostanut tämän talon, niin tiedättekö te, että täällä kummittelee? No kyllä minä sen näen, hyvä näen, että täällä kummittelee. Ja sehän tässä justiin pelottaakin kamalasti. Ei kauhean. Mitä jos yritettäisiin vaihtaa puheenaihetta, jos se helpottaisi? Niin. No, mitenkäs kesä meni? No, siinähän se. Ai jaha. Voi kuulkaa, ei yhtään auta, vaikka vaihtaa puheenaihettakin. No, puhutaan sitten kummituksesta. Let's talk about Gust. Mitä teille nyt sitten kuuluu? Ai mulle vai? Niin. No, mitäs tässä? Ai, kauheita mielenkiintoista. Ai, että mitä tässä? Mutta olisiko mitenkään mahdollista, että te kertoisitte mulle, että miten se kummittelu oikein tapahtuu? Joo, kyllä minä voin kertoa. Minähän olen ollut jo pitkään hommissa tässä talossa. Hommissa? Hommissa? No, sepä oli lystikkästi sanottu aja. Hommissa. Niin, hommissa. Melkein 20 vuotta. Joo, minä tiedän, täällä on kummittelu kymmeniä vuosia. Mutta voisi tietysti olla niin kilttiä näyttää, miten se kummittelu tapahtuu. Joo. This is super funny. It's how scared he is and how he's literally expressing it. This is one of the longest Speedy show I'm watching or reacting on, and I super love it, you know. Let's continue. Se tapahtuu näin. Ooh. Se tapahtuu. Olipas se karmeeta. Se oli hirveen karmeeta. Ei niitä kummituksia turhaa pelätä. No ei pelätä, ei. Mutta kuulkaas, mitäs teillä oli oikein asiaa, kun se isännöitsijä käski tulemaan? Ai käski? Joo. Ai käski isännöitsijä oikein tulemaan? No hyvänä aika, sehän oli kohteliasta.
Katsokaa, kun minä ostin vasta eilen tämän kummitustalon, niin se isännöitsijä se varmaan haluaa todistaa, että täällä todella kummittelee. No kyllä, täällä kummittelee. Kyllä kai minä sen tiedän. Kai te sen nyt tiedätte. On se kummaa, kun niinku naurattaa ja pelottaa yhtä aikaa. Joo, no jos minä nyt sitten tästä kuitenkin lähden. Ai te menette jo? Niin. No koska se kummitus tulee taas? No yleensä se tulee 12 aikaa keskiyöllä. Aivan. Minä ymmärrän. Te menette nyt niinku vaihtamaan niinku vaatteita. Semmoisen pitkän valkoisen, niinku enempi semmoisen varsinaisen työasun. Ei, vaan yöasun. Meinaa yöpuvun. Yöpuvun? Niin kai sitä voi yöpuvun sanoa. Yöpuvuhan itse asiassa onkin. Niin, yöllähän niin. Sitä käytetään. No, hyvää yötä nyt sitten. Hyvää yötä ja kiitos kamalasti jo tästä. Pelotti aivan valtavasti. Sydämenä suorastaan pysähtyy. Minä varmaan kuolen, kun minä näen teidät siinä yöpuvussa. Se varmaan karmeen hirveä. Hyvänä aika. Enää 10 sekuntia ja sitten kello 24. Ja sitten sitä taas tullaan, että I feel like he's just being scared for no reason. His expression. Ja pelätään sitten vaan kuivin suin. Sitä paitsi lasitkin taas äsken loppua. No? Mitä nyt? Mitä ei näy? Ei näy ketään. Kummitus jätättää. Haloo! Täällä sitä istutaan valmiina pelkäämässä. Haloo! Vaihtaako se vaatteita nyt noin kauan? Keskus! Calling police for the ghost. Halo? Onko poliisilla? Tulkaa nopeasti tänne känkkäpolku 6. Täällä on tapahtunut salaperäinen katoamistapaus. Minä naputtelen täällä odottaessani hermostuneesti sormillani pöytä. Poliisista päivää. Päivää. Ja täällä kun oli se katoamistapaus kyllä, vai? Kyllä. Kummitus on kadonnut. No, ottakaa kuulkaa ihan rauhallisesti vaan kyllä routa porsaan kotiin ajaa. Ei se mikään porsas ollut, se oli kummitus. No, hyvä on. Ja mikä on kummituksen nimi? Nimi? Mistä minä sen tiedän? No kai te nyt vaimonne nimen tiedätte. Vaimonne? Niin, siis sen kummituksen. Ei minulla ole vaimoa. Ei ole vain. No miten se on voinut kadota, jos sitä ei ole? Ei, minä puhun kummituksesta. No hyvä, no odotetaan ihan rauhallisesti vaan. Katsokas, joka yö meille soittelee miehiä ja kertoo, että nyt se kummitus lähti lätkimään. Ja että ettikää ihan rauhassa, vaan ei ole mitään kiirettä. Me olemme tottuneet ottamaan hyvin rauhallisesti nämä kummitusten katoamiset, koska aviomiehetkin ovat. Voi kun minä puhun kummituksesta! Oikeasta kummituksesta! Teillä oli siis ihan oikea kummitus. Oli. No kuulkaa, teillä on ollut onnea. Katsokaa, monet miehet väittävät olevansa naimissa ihan väärän kummituksen kanssa. What? Voi, miten minä sen nyt sanoisin, että te ymmärtäisitte? Nyt minä keksin, siis tällainen kummitus on kadonnut. Ei, kun minä vaan näytän ne kummitusta siis. Kummitus! Nyt taas tulla näytetty pikkusen liika rajusta. No, tajushan ainakin, mikä täältä on kadonnut. Herätys, nostaa ylös. No, poliisi. I think he's trying something that is a ghost anymore. Hyvänen aika! Nyt se pyörät, vaikka en enää näytellytkään. No, istukoon siinä. Ai jaha. Mikäs teatterikoulun pelle se siellä on? Voi hyvänen aika. Minä sanon suoraan, että jos herra aikoo alkaa näytellä kummitusta, niin tuo asu on täysin yliammuttu. Kummituksella on nimittäin haalarit päällä nykyään ja työkalupakki korsa. Minä tiedän, minä olen nähnyt. Hohopa, hyvinkin hoho. Jos sinä teatteripelle et nyt sekunnissa katoa täältä, niin tämä poliisi saa sinun vauhtia. No niin, siinä sinä näit. Poliisi on jo nyt niin vihana, että hän huusi teille. Mitäs täällä huudetaan?
Why is he referring to that guy as the ghost? Look at tuossa on se kummitus, tuossa katsokaa. Se on taas sitä teatterikoulun performansseja. Niin yliampuva ja surkea esitys, että... Ja nyt mulle riittää! Ulos täältä, ennen kuin mä suutun! Hus, hus, hus! Se ei teatripelle! No niin, siitä sai. No niin, ei sitten. Oh my god! Alkakaa taas kummitella, niin päästään vähän pelkäämään. Tai pikku hetki, otan pari nitroa, niin jaksaa pelätä aamuun asti. No niin, antaa mennä vaan. Täällä sitä jo vapistaa valmiiksi. What did I just watch? This was super funny and super entertaining at the same time. How did they even come up with that particular story? It was super, super funny. Super funny. The fact that he was actually referring to that guy as the ghost. And whereas the... I totally enjoyed this and I hope you guys did as well. Thank you so much for sticking around with me this far. I'll see you guys in my next video. Bye.